Hei, mä oon Kankaanpään Sanna Into Seinäjoki Oy:stä. Me kehitetään Intossa ruoka-alan yritysten liiketoimintaa, muun muassa erilaisten hankkeiden avulla. Ja Euroopan aluekehitysrahastosta on rahoitettu Food Hub-hanketta, jossa on autettu ruoka-alan yrityksiä matkalla kohti kuluttajan ostoskoria. Ja sen osana teetimme sitten selvityksen pienten elintarvikeyritysten tilaus- ja toimitusprosessien kehitysmahdollisuuksista. Ja sen toteutti meillä Seinäjokinen yritys LogApp Oy. Tässä selvityksessä koottiin vähittäis- ja tukkukaupan, ravintoloiden, logistiikkayritysten ja toki elintarvikejalostajien näkemyksiä siitä, että miten pienemmät elintarvikealan yritykset voisivat kehittää ja tehostaa tilaus- ja toimitusprosessejaan. Ja sekä millaisia tarpeita tai haasteita täällä tuotteiden toimituksessa on eri osapuolien näkökulmasta. Ja tässä mun kanssa on sitten selvitystä esittelemässä LogAppin toimitusjohtaja Jouni Halkosaari. Kerrotko ihan ensimmäiseksi, että millainen yritys LogApp Oy on? No niin, hei vaan minunkin puolestani. Ja Jouni Halkosaari tosiaan nimi ja yritys on LogApp Oy. Yritys on perustettu 2018 vuoden lopulla ja yritys tuottaa monenlaisia kehittämispalveluita yritysasiakkaille. Pääosin asiakkaat on elintarviketeollisuudesta ja logistiikasta, mutta ei pelkästään sieltä. Ja tämä johtuu siitä nyt oikeastaan, että itsellä on pitkä kokemus elintarviketeollisuudesta ihan sieltä tuotannosta alkaen ja koko tilaustoimitusprosessiin ihan sinne yritys- ja kuluttaja-asiakkaille asti. Ja lisäksi näihin liittyvien tietojärjestelmien kanssa ollut tekemisissä työhistoriani oikeastaan. Tyypillisesti ne kehittämisprojektit liittyy esimerkiksi järjestelmien käyttöönottoon ja niiden kehittämiseen tai toiminnan digitalisaatioon ja prosessien kehittämiseen, järjestelmäintegraatioihin ja niin edelleen, ja myöskin verkkopalveluita ja ICT-arkkitehtuuria, että aika laajalla skaalalla monenlaista. Joo, on kyllä laajasti osaamista eri osa-alueilta. Mutta mennään sitten tuohon itse selvitykseen. Tämän selvityksen tarkoituksena oli tosiaan nostaa esille tapoja tehostaa ja sitä tilaus- ja toimitusprosessia pienissä elintarvikealan yrityksissä ja millaisia haasteita tai tarpeita yritykset kerto sitten tässä selvityksessä? Joo, kyllä siellä tuli monenlaisia haasteita eri osapuolilta, mutta tuottajista, jos lähdetään liikkeelle, niin kyllä se keskeinen tietysti on heti siinä, että miten päästään sinne valikoimiin, kauppoihin, ravintoloihin, millä saadaan sitä näkyvyyttä, millä yritysasiakkaat löytää näitä pientuottajia. Että lähtökohta kumminkin taas toiselta puolen on se, että yritysasiakkaat kyllä haluaa hyödyntää lähituottajien tuotteita, mutta markkinoille pääseminen on haastavaa ja vaatii käytännössä jokainen asiakkuus erikseen kontaktointia ja merkittäviä työmääriä, että siinä on yksi semmoinen keskeinen. Sitten on myöskin semmoisia käytännön haasteita, että kun pientuottajilla ei ole omia toiminnanohjausjärjestelmiä, niin se esimerkiksi integroituminen kauppojen tilausjärjestelmiin isompien toimijoiden tapaan, niin se ei vaan yksinkertaisesti ole mahdollista. Ja sitä kautta sitten joudutaan käyttämään manuaalisia toimintatapoja monenlaisia. Ja se on jo asiakkaillekin sitten se tilaaminen on haastavaa. Että siellä käytetään sähköpostia, tekstiviestejä, WhatsAppia, puheluita. Niin se niin kuin väistämättä on semmoista hyvin pirstaleista se toiminta sitten molemmin puolin. Ja logistiikan osalta niin se on haastavaa semmoinen toimivan ja kustannustehokkaan ratkaisun löytäminen, mikä auttaisi siinä toiminnan kasvattamisessa ja kehittämisessä, että se on pienillä volyymeilla toimittaessa se logistiikka on haastavaa. Ja sitten pienten toimijoiden se oma osaaminen ja resurssit ei niin kuin taho riittää siihen parempien ratkaisujen hakemiseen. Tai vaikka haluaisikin niin tehdä ja osaisikin tehdä, niin sittenhän se on taas pois sieltä ydinliiketoiminnasta, mikä ei taas sitten auta sen itse bisneksen kehittämistä.
semmoisia monenlaisia haasteita on. Kyllä. Monenlaisia tosiaan sieltä ihan niin kuin itse elintarvikealan yritysten näkökulmasta. Tässä selvityksessä oli sitten mukana myös kaupan ala ja ravintolat ja haluttiin vähän selvittää, että minkälaisia ajatuksia siellä suunnassa sitten on, että mistä löytyisi niitä kehittämisen paikkoja. Millaisia asioita sieltä nyt sitten nousi esiin ja mitä pienten yritysten olisi tärkeää huomioida siinä omassa toiminnassaan tehdessä sitten bisnestä nimenomaan näiden kauppojen ja ravintoloiden kanssa? Joo, se tuli hyvin esille näissä haastatteluissa ja keskusteluissa, että näitä lähituotteiden ja tuottajien arvostus on korkealla ja yritysasiakkaat haluaisi näitä tuotteita myyntiin ja tarjolle. Se on erittäin tärkeä ja ihan niin kuin strategisia kehityskohteita yritysasiakkaissa. Mutta heti ensimmäinen haaste on se, että mistä löydetään lähituottajia, mistä tiedetään, että nyt olisi jotakin uutta hienoa tarjolla tai näin, että lähituottajillahan on jossain määrin verkkosivustoja, on jopa omia verkkokauppojakin, useimmat on jossain somekanavissa ja monia löytyy rekoryhmistä ja näin, mutta se ei palvele sitä yritysasiakaskuntaa. Niitä tuota kautta ehkä paremmin niin kuin tavoittaa näitä kuluttaja-asiakkaita, mutta sitten yritysasiakkaat tosiaan ei ne halua, eikä niillä oikein aikaa niitä metsästää erilaisista someryhmistä tai muuta. Että se on se löydettävyys on ensimmäinen asia. Sitten on se, että kaupan osapuolten toiminta on esimerkiksi hyvin pitkälle digitalisoitua ja tietojärjestelmiin pohjautuvaa, eli ei voida toimia tämmöisellä vanhalla kyläkauppamallilla, että tässä nyt vaan sovitaan ja tehdään vähän kaikella tavalla asioita, että kyllä sieltä joustoakin löytyy, mutta se, että mitä halutaan, niin on niin kuin selkeästi semmoiset systemaattiset toimintamallit. Pitää voida tietää tuotteiden saatavuus ja luottaa siihen tilaustoimitusrytmiin. Ja halutaan eroon nimenomaan näistä kaikenlaista erilaisista kommunikointivälineistä, että jonkinlainen keskitetty sähköinen tilauskanava tai tämän tyyppiset ratkaisut olisi niin kuin sitä, mikä auttaa siinä kaupankäynnissä sitten, kun siihen asti pääsee. Ja tietysti pitää olla kunnossa tuotteet, tuotetiedot, GTIN-koodit ja nämä kaikki on niin kuin ihan välttämättömyyksiä, että kaupat ei nykyään voi toimia ilman esimerkiksi näitä viivakoodeja ja muuta. Ja että tiivistettynä sähköinen tilaaminen, verkkolaskutus on ihan semmoisia niin kuin konkreettisia asioita, että tuota, ei haluttaisi hirveästi niitä erilaisia papereita pyöritellä. Että. Ja toimitusten osalta yritysasiakkaille olisi tärkeää se, että jos jotenkin saisi yhdistettyä näitä pientoimittajien volyymeita, koska nythän usein pientoimittajat toimittaa itse, volyymit on pieniä. Ja erityisesti aina suhteessa siihen volyymiin, niin se työllistää kumpaakin osapuolta. Myös siellä niin kuin ajatellaan vaikka kaupan tai ravintolan puolella, että jos sinne 5 tai 10 toimittajaa vie tavaraa pienen määrän kerralla tai jokainen erikseen, niin onhan se työllistävää ja sitä ei pidetä niin kuin tehokkaana tuolla yritysasiakkaissa. Kyllä. Joo, sieltä kyllä monenmoista ja hyvää tietoa sitten sinne yritysten suuntaan, elintarvikealan yritysten suuntaan, että kuinka sitä omaa toimintaa voisi kehittää. No, tässä oli mukana myös sitten kuljetusyritykset ja vähän selvitelty sitten sitäkin puolta, että mitkä asiat heidän näkökulmastaan sitten olisi toivottavia, että mikä heidän mielestään tehostaisi sitä pienten yritysten logistiikkaa. Joo. Se on sanottava, että logistiikka- ja kuljetuspalveluita on kyllä hyvin saatavilla ihan Etelä-Pohjanmaalla ja tietysti koko Suomessakin, mutta jos nyt keskitytään Etelä-Pohjanmaahan, niin kuin tässä selvityksessä on tehty, niin tarjontaa on. Mutta tietysti siinä tullaan taas siihen, että eihän ihan mikrokokoiset yritykset ole sillä tavalla houkuttelevaa kohderyhmääkään logistiikkayrityksille verrattuna siihen, että jos heillä olisi niin sanotusti iso kala kihikarissa, mutta palveluita kyllä saa.
pienten toimijoiden kanssa on usein työllistävää ja taas erityisesti suhteessa siihen volyymiin se, että on hyvin erilaisia toimintatapoja. Kaikki on manuaalista ja ne kuljetustarpeet esimerkiksi on niin kuin jossain määrin satunnaisia. Että ei ole semmoista systemaattista volyymiä, joka pyörii vaikka joka päivä niin kuin isompien toimijoiden kanssa. Että se on tietysti haastavaa. Mutta se, että jonkin asteisella toimintatapojen yhtenäistämisellä tai yhteisellä pientuottajien logistiikkamallilla, sähköisillä määrämuotoisilla kuljetustilauksilla ja tämmöisillä toimenpiteillä, niin se olisi niin kuin askeleita eteenpäin ja selkiyttäisi sitä toimintaa ja toisi siihen tehoja sitten. Että palveluita kyllä saa, siitä se ei ole kiinni, mutta että toimintatapoja olisi hyvä saada kehitettyä. Joo. Kyllä. No tosiaan sitten vähän niin kuin ajateltiin, että pengastetaan sitten sitä toimintamallipuoltakin, että mitenkä sitten näihin esille nousseisiin tarpeisiin ja haasteisiin, niin minkälaisia ratkaisuja sieltä sitten löytyisi tällä hetkellä tai sitten siellä vähän eteenpäin, kun katsotaan, niin millaisia toimintamalleja sieltä nyt sitten olisi näköpiirissä, että mitä olisi tarjolla elintärkeällä yrityksille? Joo, kyllähän vaihtoehtoja tietysti on, miten sitä logistiikkaa ja tätä koko tilaustoimitusprosessia voi kehittää. Ja se on tietysti yksi vaikeuskin, että no mikä se on se oikea vaihtoehto sitten. Perinteisin ratkaisuhan pientuottajilla on se oma logistiikka. Se mielletään usein tehokkaimmaksi tavaksi, mutta se ei sitä todellisuudessa kovinkaan usein ole. Ja se aiheuttaa väistämättä sen, että se rajoittaa sitä toimintaa. Ei tuommoinen vaikka yksin yrittäjä, tuottaja, niin ei se pysty kovin laajalle alueelle sitä logistiikkaa hoitamaan edes. Ja sitten siinä kannattaa oikeasti niitä kustannuksia tarkastella sillä tavalla rehellisesti, että onko se tehokasta sitten käyttää se oma aika esimerkiksi toimitusten jakamiseen maakuntaan. Mutta logistiikkapalveluita saa, niin kuin sanoin, hyvin hankittua ihan vaikka täsmäratkaisuna jokaiseen tarpeeseen erikseen, mutta sehän taas johtaa siihen tilanteeseen, että se vaatii tuottajalta merkittävää panostusta ja sitä sopivien kumppaneiden löytämistä ja sen toiminnan ylläpitämistä ja kehittämistä. Ja nämäkin panostukset on aina pois siitä omasta ydinliiketoiminnasta. Että selkeä askel parempaan olisi se, että löytää sellaisen hyvän logistiikkakumppanin, joka pystyy hyödyntämään myös omaa kumppaniverkostoaan ja sitä kautta olisi niin kuin saatavissa yhden kumppanin kautta hyvinkin laajoja palveluita. Et se on ihan saatavilla oleva vaihtoehto, että tälläkin alueen merkittävät toimijat, niin kyllä ne tekee yhteistyötä keskenään ja sillä tavalla on tavoitettavissa hyvin laajat palvelut. Mutta sitten on vielä yksi semmoinen uusi palvelu, mikä on nyt aloittanut Etelä-Pohjanmaalla ja se mahdollistaa sitten vielä pelkään sen logistiikan lisäksi sähköisen myyntikanavan, mitä tässä selvityksessä on niin kuin kaipailtu vähän puolin ja toisin, ja sitä näkyvyyttä ja löydettävyyttä ja sitten logistiikan kokonaisratkaisut ihan sieltä vaikka tuotannosta asti, varastointiin ja keräilyyn ja loppujakeluun yritys- ja kuluttaja-asiakkaille. Että tämä palvelu kokoaa vielä laajemmin ihan sieltä myyntikanavasta lähtien nämä osapuolet semmoiseksi liiketoimintaverkostoksi. Että kyllä meillä niin kuin ihan hyvin on vaihtoehtoja, että se on sitten kuka mitäkin tarvitsee, mutta aika selkeästihan tuossa on niitä tarpeita tullut esille sieltä asiakaspuolelta ja vähän joka sektoriltakin vaihtoehtoja löytyy. Kyllä. Hyvä. Tämä oli kyllä hyvä ja kattava kuvansai tästä selvityksestä tähän aihepiiriin liittyen. Tässä oli vain muutama asia kuitenkin sieltä selvityksestä ja jos haluat ja aihe on ajankohtainen juuri sinun yrityksellesi, niin olehan yhteydessä. Minuun voi olla yhteydessä. Mun kautta saa koko selvityksen sähköpostilla sanna.kankaampaa@intoseinäjoki.fi. Laita sinne
sinne viestiä, että haluat selvityksen, niin laitan sitten paluupostissa sulle sen sitten sinne postilaatikkoon. Mutta kiitos, kun kuuntelit. Kiitos.